Moro moro! No niin, se olisi taas autiotaloa ja tällä kertaa on semmonen talo, missä on 4 asuntoa. Mennään kattoo. Joo, eli tuolla on toi itse päärakennus. Siinä on 2 sisäänkäyntiä ja 2 asuntoa per sisäänkäynti. Mutta katsotaan ensiksi, tässä on jonkun verran ulkorakennuksen ympärillä roina. Vanhaa venettä. Lasikuiturunkonen. Lumikolat ja kaikki on jäänyt. Sohvaa. Aina on autiotalojen pihalla näitä autorengasnippuja. Siinä on jonkun jaappanialaisen suurin osa. Vanhaa pesukonetta. Asea Scandia. Taitaa olla jostain 80-luvulta, kun on tommonen ruske. Täällä oli vähän vanhempi puurunkonen vene. Tää on vähän kuin tunkio. Siellä on muutamat polkupyörät ja kaikkea muuta roipetta. Metallia on kerätty liiterin taakse. Katsotaas, tässä oli tämmönen talli. Mitä meillä täällä on? Roina. Onkos toi tommonen vanha? Miksikäs pesukonetta nyt sanottiinkaan? En nyt muista sitä nimitystä. Pulsaattori. Taitaa olla pulsaattori. Polkupyörää on. Vanhaa mööpeliä. Siinä onkin öljylamppu. Itse asiassa siinä on sanomalehti, voitais katsoa. Miltä vuodelta on? Ei nyt enempää viitti näitä romuja tutkia. Vanhoja telkkareita sun muita, mitä nyt yleensä tuppaa näin kerääntymään. Katsotaan, siellä oli niitä muitakin ovia. Mitä siellä on? Vanhaa tietokoneen näyttöä. Siinä on paperireijitin. Täällä on vanhaa kiuasta. Tietokonetta. Autorenkaita. Kattotiiliä on jonkun verran. Ja tossa on vielä vähän enemmänkin kattotiiliä. Ne on pahan päivän varalle joku säästänyt. Katsotaan seuraava ove. Veikkaan kyllä, että tääkin on joku puuliiteri. Jaha, siinäkin on joku. Mikäs tää? Nava. Mini wash. No se on kans joku pulsaattorityylinen pesukone. Skotterin rengasta. Puuta on kyllä. Eipä tonne nyt oikein viitti mennä.
talsimakon, niin täyteen tupattu. Mitäpä se täällä? Niin, tää on sama liiteri. Kaiken näköistä roinaa. Katsotaan, olisiko täällä jotain. Täällä taisi olla vielä joku ovi. Tossa on ainakin viitteitä, kun on tommonen pienempi luukku. Niin taitaa olla kakkaluukku. Joku on lähtenyt hyyskästä äkäse, kun kenkä jäänyt siihen. Lauli Urbaneksi, lempipaikkoja, hyyskät. Aha. Jännän näköinen peili. Tulee kyllä mieleen vähän niinku joku vanha ruumisarkku tosta mallista. Tää on nyt sitä samaa liiteritilaa. Puutavara löytyy. Siinä on itse hyyskä. Taitaa olla kaksireikäinen. Ei ole kyllä minkäännäköisiä seinäjulisteita täällä. Siinä on varmaan säilytetty jotain vessapaperia. Oletettavasti. Ei muuta kuin kohti päärakennusta. Skootterin runko on jäänyt siihen. Hyvin koluttu tyhjäksi. Täällä on jo itse päärakennus ja bonuksena näyttäisi olevan Toyota Corolla SE. Liftback, lippalakkimalli. 80-luvun puolesta välistä. Tää on näköjään oikein iso lohko, 1.6. Mielenkiintoinen havainto tossa. Katsotaas, tuolla on tommonen sireeni. En tiedä, tää liittyy jotenkin vanhaan kotiin. Olisiko sitten vanhain kodin erillisasuntoja? Korollassa on päässyt luonto ottamaan vallan. Kasvustoa sisällä. Legendaarinen. Onkohan Finlandia 2 tonnin? Jotain sinne päin ainakin. Hyvin tääkin on päässyt luontovaltaamat. Ei tässä nyt varmaan ihan vähän aikaa sitten ollut näitä asukkaita. Oliko se sireeni tossa? Siinä on jotain muutakin. Palohälytintä ja jotain muuta. Mielenkiintoista. Onpa tuo korollakin ollut kyllä aikaiset tossa, kun puut kasvanut jo siihen. Mutta joo, ei kai siinä auta muu kuin avata ovi ja katsoa, mitä on vastassa. Aha, tää olikin varasto. Tää onkin varaston puoli tää. Samaa romulinjaa jatketaan. Siinä on joku taikinakone ilmeisesti. Perusroippeita. Eikö se sitten tuolta päädystä, kun pääsi sisään?
Tuolta pääsee luultavasti vintille tuolta. No, mennään ensiksi tänne päätyyn katsomaan. Siinäkin on tuoli jonkun aikaa ollut paikoilla. No tääkin on varasto. Tyhjä varasto. No otetaan sitten tämä ovi. Ovia on niin monta, että ei tiedä mistä pitää mennä. Sisällä. No täältä pääsee sisään. Heti on vähän aavistettavissa pienet viitteet, kun katsoo tuot ovea. Nyt on hometta tiedossa. Nyt täytyy tehdä niin, että mä laitan maskin päähän. No niin, piti virittää toi maski päähän. Sen verran pahat näyttää toi home. Mä nahaan naulakkoon siinä. Siellä olisi vessaa. Yksi mikä on hyvä, niin ettei ole vielä vandaalit päässyt hajottaa. Jotenkin täältä on modernisoitu, täällä on näitä uudempia putkia. Suihkuhuone. Siihenkin on jäänyt samppot. Täällä on niinku keittiö ilmeisesti. Jääkaappiin jäänyt parit magneetit. On hurjan näkön. Ei ole tällaista tullut vielä itsellä vasta. Todella homein. Seinät ja katto aivan totaalisen homeessa. Siihen on jäänyt stereot. Ei rokki pauha enää. Huhhuh. On hurja näkö. Täytyy koettaa olla koskematta noita seiniä. Hirveä kauaa ei kyllä täällä viihdy. Paloilmoitus. Sulaketaulu.
Tää on hurjan näköinen. Aivan mustana. Nyt selvis syy. Syy on tuolla. Vanha, oletettavasti hirsirunkoinen talo ja muovitettu. Muovi ja kipsilevy. Ei hyvä yhdistelmä. En mä tiedä. Kai tommosesta kuviosta jonkun muoti-ilmiönkin voisi tehdä, jos tykkää. On kyllä hurjas kunnos. Kaapit on luultavasti, olisiko 90-luvulla laitettu. Näyttää sen verran tutuilta. Täällä oli ilmeisesti joku ruokakomero tai vaatekomero. Vaatekomero. Naulakko on ihan hienon mallinen vanha. Näilläkin oli joku nimi. Nyt mä en muista. Varmaan joku katsoja tietää. Ihan hienoja vanhoja ovia täällä on ja ynnä muuta, mutta kun kaikki on mennyt piloille. Kiitos homeen. Ei auta muu kuin mennä ulos ottaa happea. On toi kyllä tunkkasta olla tuolla. Mennään seuraavaksi tonne vintin puolelle. Täällä on jotain tapahtunut. Siinä menee ilmeisesti ne putket. On se hirsirunkoinen talo. Sääli, että menee piloille. Luultavasti puretaan. Vinttikin on vähän perinteinen romuvarasto. Yllättäen vanhoja kenkiä, vaatteita. Ovia. Trampoliini. Nyt löytyi hieno sänky. Rautasänky. Tämä on kyllä vähän tuommoinen sairaalasängyn näköinen. Hyvinkin mahdollista, että on sieltä vanhain kodista. Aika pysähtynyt. Pioneeri. Siinä on vähän vanhempia vaatteita jäänyt. Villapaitaa, puvun takkia. Sitten on oikein kunnon pyhähousut. Mikäs tuli? 53. Suomen neito.
53. Teija Sopanen. Noi laatikoita. Joulupaperi. Joulu meni kyllä jo, mutta siinä on hieno joulupukki. Paloilmoituslait. Oho. Jänniä virityksiä vanhassa talossa. Siinä on jostain lehdestä vanha kuva. Katsotaan toi toinen puoli. Onneksi täällä on jotkut lankut tässä keskellä. Ei viitti lähteä harhailemaan ihan tonne. Tiasti puvaka läpi. Matkalaukkua ja työkalupakkia. Mallulaatikko. Tuolla on ihan hieno vanha salkku. Tuo pidemmällä. Vaatteita löytyy. Vaatteet on kyllä vanhoja. Tuolla on pärekoreja tuolla ihan taustalla. Ja lisää roipetta. Tää on joku teiden ritari logo muistaakseni. Itsellä taitaa olla tommonen tarra. Tää niinku, tiedän mitä toi valkoinen täälläkin on. Kai se hometta on täälläkin, vintillä asti. Ihan piloilla. Ihan piloilla. Punainen saapas. Nyt löytyy joku jännä juttu. En osaa sanoa mikä toi on. Ehkä joku osaa kertoa. Oisko leija? Voi se olla leijakin. Vähän vanhempaa mallia. Vanha pöytä. Joo, on sen näköjään Suomen kartta. Joku opiskellut täällä yläkerrassa. Vintti on vähän perinteinen, niin kuin aina näissä. Roipetta löytyy. Ulos ottaa happe. Näitä on näitä paloilmoitusnappuloita. Siellä sun tää. Tuo
Tuo olikin se varasto. Nyt täytyy katsoa päästäks me tonne viimeiseen asuntoon. Vaikutti, että se ovi on kyllä aika tiukasti kiinni. Puuttuu kahva. No joo, sehän olikin vaan vähän turvoksissa se ovi, niin saatiin auki. Voidaan jatkaa. Aika klassiset verhot. Täälläkin on kaiuttimi. Sharppi. Hienot ovet on. Aha, täällä on joku takkikin. Takki jään siihen. Kyllä, tääkin näyttäis olevan jo samas kunnos. Lattiakin on aika hyvin viettää tonne seiniin päin tää lattia. On se hurja näky. Siinä on muuten hienot keittiön kaapit. Olisikohan ihan käsin maalattu. Kyllä se vähän näyttää, että ne olisi käsin maalattu. Joku on ollut taiteellinen. Laheviin. Tuolla on joku lauta, se täytyy katsoa. Puolalainen. Ei ollut arabia. Siellä on kattilan kanttaja lautasta. Ei ole arabia. Kaapit on mielenkiintoisesti maalattu. On kyllä hyvin vanhat. Olikos tässä vielä joku vaatekomero? Onhan täällä. Aha! Sinne on jäänyt vaatteita. Ne on kyllä kans näyttää, että olisi 80-luvulta nämä vaatteet. On se mahtanut olla sitten pitkään tyhjillään tääkin rakennus. Hussi pesäpallo vaan. Pyykkäinen pesäpallo maali. Katsotaas vielä se. Viimeinen kämppä ja sitten tässä oli vissiin vielä jotain suihkuu ja vessa. Täällä on näköjään ihan paloilmoituskaappi. On kyllä vanhat nämä kaikki paperitelineetkin. Vähän aikaa on nähnyt tollastakaan vessapaperitelinettä.
Aikamoinen putkiviidakko menee siellä. Täällä oli vielä suihkuhuone. Jotenkin aika ahtaita suihkuhuoneita. Tervesamppuot, doppeldussi. Tota en tiedä, mikähän ton tarkoitus on. Siellä on joku komero. Pari kahvin keitintä. Käymissanko. Ollaan ollut kiljut käymässä. Sitten katsotaan tää viimeinen. Viimeinen kömmeli. Siinäkin on vähän yritetty jotain taidetta tehdä seinällä. Yksi mikä nyt on vähän jännä, että täällä ei niin ole minkäännäköisiä vanhoja tapetteja. Niitähän olisi ollut ihan kiva esitellä. Vanhoja tapetteja. Kun ei ole. Kaikki on maalattu jossain vaiheessa valkoiseksi. Täällä on kans hyvin näkyy muovit. On tää hurjan näköistä. Kiininäinen jääkaappi, niin sehän tietää mitä pitää tehdä. Joutuu vissiin kurkkaa sinne. Punainen on ollut kaappien teeman. Jaha. Ei aukee ovet. Ne on liimantunut. Tiivistä kiinni. No ehkä parempi nää. Vois olla aikamoista pöllyt. Sanelma, väkevä viini. Mitäs tää on? Tapiota ja pohjan poikaa. Oh, mitä siellä? Oliiveja. Oho. Siitä nam nam. Niin ruoastees kaikki, mä en tiedä. No, kai se home on tehnyt sen. Tossa on itse asiassa lisää noita käsin maalattuja kaappeja. Siinä on Pauli Urbanixille kellariluukku. Mitähän me tän kanssa tehdään? Otetaan, kurkataan. Oho. No tää oli tylsä. Täällä ei ole jotain vesisulkuja. Odotin, että olisin päässyt kellariin. Voi harmi. Voi harmi. Laitetaan luukku kiinni, ettei seuraava vierailija tipus sinne. Ei siinä, tää alkaa olla sisältä katottu, niin varmaan lähdetään vielä ulos pieni pyörähys tekemään.
Tässä näkee rakennusvirheitä, kun tehdään, niin kyllä talo pilaantuu. Ei tämmöstä toivo kellekään. Nyt on lähettävä ulos raittiiseen ilmaan. Oho! Meinas käydä legendaariset taas. On to vähän periksi tuo matto. Siinä on joku aika jännä lyhty. Onhan katkosi. Sen verran voidaan vielä katsoa tosta, miltä tää näytti tää kivijalka. Melko hyvältä kyllä. Graniittikivijalka. Siinä on outo koppi, en tiedä mikä on tarkoitus. Onhan se aika kookas rakennus kuitenkin. Ei sitä tuossa sisällä oikein niin kuin hahmottanut, kun on jaettu niin moneen osaan. Tossahan on itse asiassa jotain. Eikös nää ole jotain tuuletusräppänöitä, mutta nää on kiinni. Eikös ne kuuluis olla auki, mutta ne on kiinni kaikki. Ei se ole mikään ihme sitten, että pääsee homehtumaan. Semmonen tapaus meillä oli tällä kertaa. Sinänsä ihan hienoa, ettei nyt noi vandaalit ollu vielä kerennyt tähän paikan päälle. Joskus niinkin. Taas vielä täältä päin vähän yleiskuvaa talosta. Mutta joo, se oli semmonen rakennus tällä kertaa, niin näkylää. Moro moro!